Hello kaikki! Mä nyt päätin, että mä kuvaan tän storytimen myös YouTuben puolella. Jos ette tiedä mistä puhun, niin mä puhun vähän miksi meni välit mun äitin kanssa. Mä tosiaan oon tehnyt tän saman TikTokissa, niin käykää seuraamaan TikTokia myös. Mä siis aloitin somen uudestaan. Yeah! Eli mä vedin äitin kanssa välit 2024 siinä huhti-toukokuussa. En muista yhtään milloin se nyt oli. Eli vuosi sitten. About. Mun äiti oli tosi kontrolloiva ja manipuloiva silloin, kun olin hänen kanssa tekemisessä. Täällä on joku koira, joka vaan haukkuu. Please ole hiljaa. Se aiheutti tosi paljon stressiä ja vihaa herätti muussa, kun se oli sellainen. Se oli sellainen, että mä en saanut nähdä kavereita. Että mun piti aina olla mun äitin kanssa, kun mun äiti asui yksin. Ja se sanoi, että se käytti tosi paljon sitten, että mä oon ihan yksin täällä Suomessa, mulla ei ole ketään. Varmaan kun se ei halunnut tutustua kehenkään. Mä oon ihan yksin, että et sä voi nähdä sun kavereita, että eikö sä välitä musta. Mä oon ihan turha täällä sitten. Käytti tosi paljon sitä. Se suuttui aina, jos mä näin kavereita. Tai sitten sen oli pakko änkeä mukaan. Myöskin silloin kun mä menin johonkin niin kuin pois siitä, mistä mä asuin, niin se kyseli perään, että missä sä oot, miksi sä et ottanut mukaan, että tule takaisin kaikkea tollasta. Mä olin siis silloin jo yli 18. Se vaati siis tosiaan karttaa multa. Mitä ihmettä, lopeta se stalkkaaminen. Mä saan tehdä mitä mä haluan, mä oon aikuinen ihminen. Tosiaan se aiheutti aivan jatkuvasti riitoja. Me riideltiin koko ajan. Ja se siis aina kun me riideltiin, se kertoi sitten englannissa mun suvulle. Ja sit mun suku alkoi hyökkää mun kimppuun. Mä en saanut ikinä rauhaa. Mulla oli aina stressi, että se suuttuu jostain. Yksi suurin syy, miksi mä vedin välit äitiin, oli äiti on siis kertonut mulle mun koko lapsuus ja teini-ikä ja koko elämän periaatteessa, että mun iskä on hylkännyt mua ja mun iskä ei välitä musta ja että se on ihan hirveä mies ja huono mies ja kaikkea, että pysy kaukana siitä. Mutta asiahan on niin, että se on toisinpäin. Mun äiti on se, joka on se hirveä. Mä siis kävin pitkän keskustelun mun isän kanssa tosta. Mä kysyin siltä suoraan, että miksi me ei nähdä tai tiedäkö silleen. Mun iskä laittoi pitkän viestin, selitti tilanteen. Ja monet voi olla, että mitä sä oot uskoa sun iskää? Tiedätkö, mä uskon sen takia, koska mun muut sukulaiset on kertonut, että joo, että sun äiti oikeasti teki niin. Äiti oli sanonut, että se hylki mut ja että ei välitä ja kaikkea tollasta. Mä olin siis 3 viimeksi, kun mä näin mun iskä. Asiahan on niin, että äiti itse kielsi, että mun iskä ei saa nähdä mua. Miksi? Ei ollut syytä. Ei ollut oikeastikaan syytä. Mun iskä on ihanin ihminen. Se ei tekisi kellekään mitään pahaa. Se on maailman ihanin ihminen. Suoraan sanottuna, äiti ei tykkää miehistä. Paitsi yksi mies. Mä olin silleen, että mitä? Mä oon elänyt sillä, että mun iskä ei välitä musta, vaikka se on todellisuus on se, että mun äiti on pitänyt sitä multa. Iskä oli siis käynyt ihan oikeudenkäynti, että se saisi niinku mut. Tai että se edes näkisi mut. Mut mun äiti sitä aina keksi syitä, että joo, että se on kipeä tai että mennään johonkin. Et mun iskä ei saanut sitten nähdä mut ja niin sanotusti lopulta se kyllä luovutti, koska ei sitten tullut mitään sen naisenkaan. Mutta kyllä se sitten aina välillä yritti uudestaan, että ei se sille luovuttanut. Se teki saman jutun mun siskon kanssa. Mun siskon ja hänen iskä, meillä on siis eri isät. Mut siis saman jutun hänen kanssa. Että ei saa nähdä iskeä, että on ihan hirveä mies. Molemmat saatiin meidän isät elämään ja äiti pois. Äiti siis suuttui mulle, tai siis kuulemma rikoin hänen sydäntä, kun mä olin siskon kanssa väleissä. Koska mun äitillä ja mun siskolla en siis avaa sitä muuta kuin, että niillä meni 2015 välit. Ja mä olin vielä 2017 tai 2018, ehkä jopa siskon kanssa väleissä. Mutta sitten, kun se rikkoi mun äiti sydän, että mä sit niin sanoin mun siskolle, että mä voin nähdä sua enää, että se satuttaa mun äiti liikaa. Ja mä yritin tosi paljon mun siskoakin, että please anna sillä anteeksi. Mennäänpä nyt siihen vähän vakavampaan. Lapsuusaikana mun äitillä oli ex-puoliso. Sellainen mies. Mä oon tehnyt tästä erikseen YouTube-videon, mutta siis mä oon käynyt SA 10 vuotta. Se kesti 10 vuotta. Mä sain 2023 tai 2022. Mä en nyt muista kumpi se oli, mutta jompikumpi kuitenkin. Niin iso summa rahaa siitä, mitä mä kävin läpi niin kuin kärsimyksestä. Äiti sitten vaati niitä rahoja tai osan niistä, että hän voisi muuttaa Englantiin. Mä sitten sanoin, että voin mä niinku jonkun verran, koska en mä halua, että sä oot ihan ilman rahaa, mutta puhutaan, että hän vaatii monta tonnia. Annoin lopulta, mutta en paljon. Mutta se ei olisi edes ansainnut 5 senttiä. Olen kuulemma tosi itsekäs ja että mä en välitä hänestä yhtään ja vaikka mitä muutakin silloin, kun en antanut niitä isoja rahoja. Siis ennen kuin mä annoin edes
vähän se sanoi kaikkea tollasta. Mutta suuri osa mun suvusta hyökkäsi mun kimppuun, kun en auttanut äitiä. Ne ei ymmärrä sitä, että se oli mun kärsimysraha, ei mikään raha noin vaan. Mä sain sen sitten, että mä kärsin. Kuitenkin mä sit lopulta annoin vähän, että se olisi turpakin, suoraan sanottuna. Ja mä en ole vieläkään saanut niitä takas kuitenkaan. Että sain pari kuukautta sitten mun kaverilta viesti, joka on niinku Englannissa. Että hän oli 2020 laittanut minun äitille viesti, että Sophie on kertonut mulle, ilmeisesti minä olen ottanut alkoholia sitten kertonut. En muista tätä. Sophie oli kertonut mulle, että tämä ex-mies oli SA. Mun äiti oli vastannut vaan siihen viestiin, että joo, mä puhun Sophielle ja kaikkea tollasta. Mä voin sanoa suoraan, se ei puhunut mulle. Ja sitten se sanoi myös siinä viestissä, että puhutaan sitten, kun me muutetaan Suomeen. Eli toisin sanoen, mun äiti vei mut Suomeen, vaikka siinä on mahis, että tämä ex-mies on tehnyt mulle jotain. Tää satuttaa mua ihan sikana, vaikka tää ei oo faktatietoa, niin se näyttää kovasti siltä. Sun pitäisi suojella sun lapsia, eikä viedä sen sinne. Ei ollut ainoastaan tuo. Mun äiti oli tuntenut tämä tyyppi tosi vähän aikaa. Ja sitten ei ole ainoastaan tuo mun mummo. Sekä mun oma iskä oli, ennen kuin mä muutin Suomeen lapsena, tehnyt lastensuojelu siitä ex-puolisosta, koska kuulemma hän oli tosi sellainen ahistava ja oli pikkutyttöjen pukkarissa ja tosi läheinen, tai siis tosi sellainen kiinni mussa, ja mä olin silloin siis tosiaan 5-6-vuotias. Mun iskä sitten yritti taas oikeudenkäynti, että mä en menisi Suomeen, että siinä on jotain vikaa, jotain tosi outoa oikeasti, että ei ole kaikki hyvin. Mun äiti oli sitten sanonut siihen, että joo, se on kiltti tyyppi ja ei ole mitään, että me mennään Suomeen. Eli se vei mut 2 kertaa Suomeen sen luo. Koska mä siis asuin lapsena Suomessa, me muutettiin sitten takas yläasteen, kävin Englannissa ja sitten mä muutin 2020 tonne takaisin. Ja mä täällä jään, en oo menossa mihinkään. Toi viestin perusteella monet, mun oma isä, minä, niin on tullut vähän sellainen fiilis, että äiti ties ja hän vaan pysyi sen rahan takia. 10 vuotta. Ja sua varoitettiin 2 kertaa ja sä silti teit sen. Se oli rahan perässä. Ja se oli ainoa mies, kenestä se tykkäsi. Kaikki muut ei. Vähän silleen, something's going on. Menetin äitini, mutta menetin myös mun mummo ja serkkuja, koska mun äiti puhui musta tosi paljon kakkoa siellä Englannissa, että mä oon ihan hirveä tyyppi, että mä oon vienyt kaikkia. Niin mä sit menetin samalla mun sukuun. Mulla jäi niinku ainoastaan pari sukulaisia, ketkä on niinku enemmän siinä keskellä, eikä mun puolella tai mun äitin puolella, ja sit jotkut on mun puolella, koska mä oon selittänyt tilanteen. On muutakin, mutta ne on sen verran henkilökohtaisia, että en voi niinku puhua. Tää liittyy ihan perheasioihin. Olen niin iloinen, että mä avasin mun silmät ja vedin välit häneen, koska muuten se olisi vieläkin kontrolloissa mun elämää. Tässä oli tää storytime. Muista seurata mun TikTok ja on mulla muitakin someita. Mä laitan ne tähän, niin käykää sitten seuraa ne. Mä alan päivittelee aktiivisesti, ainakin TikTokissa päivittelen aktiivisesti. Ja mä ajattelin aloittaa mun YouTube-uraa uudestaan, niin ottakaa tili haltuun ja tilatkaa ja kommentoikaa myös jotain videotoiveita, mitä te haluatte nähdä. Mä ajattelin Q&A olisi ihan kiva. Siinä oli mun storytime. Varmaan tulee shokkina jollekin, varmaan suuri osa tietää jo, mutta ei mulla oikein muuta, niin toivottavasti tykkäsitte ja heippa!